yleensä se hyvä fiilis, hyvinvointi, semmoinen energinen olo, että jaksaa. Että itse tykkään käydä täällä, totta kai pinnallista syystä, että haluaa näyttää hyvältä. Ja porukka on sellaista hyvää rentoa. Vaikka pinnallinen laji, niin siltikään kukaan ei ole semmoinen pinnallinen, että katso toista pitkään. Että kukin niin saa reinata ihan omassa rauhassa. Että semmoinen hyvä fiilis ennen kaikkea.